Hello ja tervetuloa Love Island Suomen kakkoskauden virallisen blogin pariin. Mä oon Eera, monelle varmasti tuttu kasvo tuolta Love Island Suomen ykköskaudelta. Ja tosiaan pääsette nyt mun kanssa seurailemaan tätä uutta kautta ihan alusta loppuun. Mä julkaisen aina pari blogijaksoa viikkoon tänne mun YouTube-kanavalle. Näitä videoita julkaistaan myös muilla kanavilla, mutta jos sä haluat pysyä varmasti mukana näissä jaksoissa, niin kannattaa ottaa tää mun tili vielä varmuuden vuoksi seurantaan. Eli tosiaan tässä blogisarjassa me seurataan yhdessä tätä uutta kautta. Mä kerron täällä jaksoissa vähän omia fiiliksiä tosta villan tapahtumista. Ja tosiaan seurataan, että minkälaisia suhdekiemuroita ja draamaa noi uudet saarelaiset saa aikaiseksi. Mä oon ainakin tosi innoissani tästä uudesta kaudesta. Samalla on kuitenkin pikkasen semmoset haikeet fiilikset, koska toi mun oma Love Island -vuosi tuli nyt päätökseen. Ja tästä lähtee sitten noiden uusien saarelaisten Love Island -vuosi. Ja mä joudun vähän niinku nyt päästään irti. Mutta nyt on sit muiden aika nauttia. Varsinkin tällä kun on jo sateista ja syksyistä ja tietää, että ne uudet villalaiset herää sieltä Espanjan lämmöstä, niin on ihan näin vähän kateellinen. Mut ei voi mitään. Mä oon kyllä silti tosi onnellinen, että muutkin on saanut tämän mahdollisuuden sinne villalle lähteä, koska se oli mulle itselle semmonen elämän paras kokemus. Ja onneksi mä sain sieltä vähän jotain mukaankin tuotavaa. Että ei jäänyt pelkästään sinne villaan sitten se kokemus, vaan nyt kun tosiaan Jannen kanssa vielä seurustellaan, niin saa sit oman osansa tosta Love Islandista ihan jokapäiväisessä arjessa. Jes, mut siis tän ensimmäisen jakson aiheena meillä on vähän odotukset tätä uutta kautta kohtaan. Sitten mulle tulee tähän kohta vierailija. Mulle tulee tän vlogisarjan aikana useampiin vierailija tänne jaksoihin. Niin vierailijan kanssa vähän jutellaan noista ensivaikutelmista, koska näistä uusista villalaisistahan on jo noita videoita, esittelyitä julkaistu, niin siitä kautta sitten vähän odotuksia. Ja kannattaa hei ehdottomasti ottaa toi Love Island Suomi Instagram-tili seurantaan ja sitten ladata toi applikaatio. Molemmissa siellä applikaatiossa ja tuolla IG-tilillä on kaikkea semmoista materiaalia, mitä muualla ei oo. Niin jos haluaa semmoista ekstraa, niin sen lisäksi, että seuraatte nyt tätä vlogia, niin ottakaa noi tilit seurantaan ja applikaatiot sitten puhelimeen. Tänään illallahan sitten toi ensimmäinen Love Island -jakso tulee ulos. Jännittää kyllä aika paljon, mutta tosiaan tää on nyt tämmönen etkoilu, tää mun vlogijakso sitten teille. Jos kerkeette tän ennen sitä illan jaksoa sitten katsomaan. Jes, sitten voidaankin pyytää meidän vierailija tänne paikalle. Janne! Oletko valmis? Meillä on täällä ensimmäinen vierailija. Yeah. Mä en tiedä, kuka yllättyi siitä, että sun nimenomaan on Janne. Kaikki. Niin, kaikki. Hei, mitäs fiiliksiä sulla Love Islandin kakkoskaudesta? No mä odotan kyllä tosi paljon, että millaista jengiä siellä vähän on nyt nähnyt jo noita esittelyvideoita, mut saa nähdä, että kun jännittyneet ne on siinä valintatilanteessa. Koska itse oli ainakin ihan pupupöksyssä siinä. No, minkälaisia odotuksia sitten näistä uusista saarelaisista? Mä en oikein tiedä, kun ei noista esittelyvideosta oikein näe sitä, että millaisia ne on niinku ihmisenä. Että siinä on niinku perus, että joo, että mä oon tällainen ja tällainen, että joo. Mut sit sen vasta niinku tavallaan näkee, kun ne on siellä itse villassa, että millaisia ne niinku oikeesti on. Mut kyllä mulla on niinku jo jonkunnäköinen niinku kuva niistä joistakin ihmisistä, että millaisia ne on. Okei, nyt sulle tulee pari tämmöistä tiukkaa kysymystä. Kuka on ennakkosuosikki tytöistä? Siellä on kyllä aika paljon erilaisia. Ehkä varmaan noista viidestä Jenni, koska se vaikutti kaikista sellaisilta, niinku pystyy avautumaan kaikista helpoiten. Et siitä varmaan tulee sellaista tosi piirteitä juttuja. Se on juttu, että sellainen tosi elävä persoona. Tää ainakin tuli sellainen kuva siitä sen esittelyvideosta. Munkin ennakkosuosikki ensiesittelyistä on varmasti se just Jenni, tää Tampereen personal trainer. Tosi kaunis tyttö oli nämä muutkin, mutta tää jotenkin niinku oli eniten mun mieleen ja semmonen niinku fiksu olla. Sitten just sellainen fiilis, että se on niinku vähän niinku samanlainen kuin se, että se on niinku sellainen
niinku räiskyvä, niinku joka jää varmaan mieleen. Joo. Mites, kuka on ensivaikutelman perusteella pahin fuckboy? Pahin fuckboy? Äijis, no siis no kaikkihan näin. Varmaan ehkä tää, oliko se Oliver? Oliver, se vaaleetukkainen. Joo, okay, se on vähän just sellainen. No niin, Oliverin täytyy nyt sitten osoittaa nää ennakkoon. Oma lemppari äijis tonne Reeto. Et siitä on sellainen tosi letkeä fiilis, että se on niinku... Se on, että se on sellainen hauska äijä. Tai sitten tää Eetu, se kehitti siihen jonkun hyvän läpä. Kiire korjaa virheet, mikä tää on? Vauhti korjaa virheet. Mites kuka tulee aiheuttaa nimittäin draamaa? Mä oon aika varma nimittäin, että se Nikita tulee aiheuttaa draamaa, koska silloin se motto, että queen of fucking everything. Oletko nyt sieltä tai? Joo. No joo, siis mullakin on niinku toi Nikita just. Et sit se on varmaan sellainen, että se ottaa kyllä sen sit mitä haluaa. Saa nähdä, että kyllä siellä kuitenkin kaikki näkee ekaa kertaa, niin siellä on kaikki ystävällisiä tälleen näin toisilleen tietenkin hyvät tavat. Että se voi olla, että siinä menee muutama päivä, että sitten siellä alkaa tulemaan sitäkin niin kuin kunnon draamaa. Tuotan kyllä innolla tulevaa kautta. Mua vähän jännittää, että mä näen se villaan. Se on varmaan paljon hienompi kuin meillä, niin mä oon vähän kateellinen valmiiksi. Plus, niillä on aikaisemmin kuin meillä, niillä on paremmat säät. Sairaan hyvät säät salle. Jep. Toivotaan, koska sit jos siellä on hyvät säät, niin sit saat saa muutenkin parempaa materiaalia kuvattu, ettei tarvitse olla sen sisällä, vaan voi olla ulkona. Jep. Jes, mutta hei, tää oli tässä. Kiitos me. Kiitos. Varmaan Janne tulee johonkin muunkin videoon vierailemaan, toivottavasti. Mua kyllä tullaan näkemään. Jes, mut hei, palataan asiaan piakkoin. Tulee sitten vähän tommoista mun mielipidettä tosta ekasta jaksosta, joka tulee tänään ulos kello 21, jos kerkeät siis katsoa tää vlogijakso ennen oikeeta jaksoa. Jes, mut palataan asiaan. Kiitos teille, kun katsoitte, ja laittakaa hei tää kanava tilaukseen, niin sitten on kartalla. Okei, hello ja... Tää tuntuu tyhmältä puhua tänne kameralle yksin, kun sä kuuntelet siellä. Okei, hyvä juttu. Okei, keskity omiin juttuihin. Että tässä voi ihan jopa kateelliseksi tulla noiden uusien saaralaisten. Niin koska sait valmis tulee? Vähän ajan päästä. Okei. Okay. Onks se hyvä? Palo. Oh, tosi hyvä. Onko tommoinen? No kovat odotukset, että millas jengi siellä oikeesti. Missä voi toi vähän. No Ja mä tosiaan alan pitää tämmöstä vlogisarjaa, joka...